On tullut aika listata Meikä Mandoliinin tämän hetken top 5 NHL-pelaajat. Listalta puuttuu jälleen yksi odotettu nimi. Voita joskus jotain. Älä sano mitään. Ja kunniamaininnan saa juuri listalta pudonnut pelaaja Jack Eichel, loistava voittaja. Siellä 5. Kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja, kaksinkertainen Selke Trophy-voittaja, Los Angeles Kings, ladies and gentlemen, Anze Kopitar. Sieltä 4. Nimi, jota et varmasti odottanut. NHL:n tämän hetken palkkakuningas, 4 peliä, 9 pistettä, ylivertainen taitoniekka, Kirill Kaprizov. Sijalla 3. Kaiken alle 25-vuotiaana voittanut viivavelho, Coloradon kasvot, Cale Makar. Vaikka siellä pelaa Gabriel Landeskog. Siellä 2. Heidän mielestäni maailman parhaalla pelaajalla 2 vuonna putkeen lattioita pyyhkinyt El Capitano. Kaksinkertainen Stanley Cup-voittaja, joukkueen sielu, Alexander Barkov. Ja ykkössijaa pitää tietenkin niin kauan, kun ura kestää, ylivoimaisesti number 87, Sidney Crosby.